Haista vittu! Voi vittujen kevää! Jumalauta! No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Kevää.
Painu helvetti. Haista paska. Tervetuloa, Teem. Kun sinäkö se vaan olitkin? Yeah.
Oi vittu! Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haave, mitkä sulla niin kiiltää. Toi auto ei ainakaan.
Oi vittu!